Moi kaikki siellä ruudun takana. Joo, mä oon saanut 3 uutta, anteeksi 2 uutta petsiä. Ja niin, ja sitten 1 muokattu. Pysy kamera pystyssä. Ottakaa hetki. Voiko toi pysyy nyt? Mut joo. Ensimmäisenä on 1 seisovakissa. Ja se on semmonen hieno harmaa ja sit siinä on kaikkea tällaista. Ja no se on sellainen hieno seisovakissa ja vielä sen lisäksi aitoa. Se on tällainen hieno seisari. Mä vaihdoin sen, mä annoin sen mallerin pois ja vaihdoin tähän ihanaan. No, tässä on vähän jotain jälkiä. Ottakaa hetki. Joo, mä en löytänyt sitä, että mä voisin tarkentaa, mutta kuitenkin tuossa on jotain jälkiä. Niin kuin tässä korvassakin vähän, mutta tässä on tällaisia raapuamia jälkiä. Tarkentaanko täällä? Mut joo, listen täynnä. Ja uuden petsin, joka on hieno ja mulla on jo 1. Vähän niinku se. Mut joo, mennään asiaan. Se on tämä. Punainen magneetti ja tässä oli musta reikä, joo. Tällainen hyväkuntoinen petsi. Oho. Niinku hyväkuntoinen petsi. Ja sit 1, joka on melkein tällainen, on tee. Halleluja. Mut joo. Eli tämä oli uusia petsejä. Mä en oo pysynyt ylhäällä. Niin, nämä 2. Ihastuttavaa petsiä. Ja sitten se 1 muokattu, sen silmä voi näyttää vähän oudolta. Ja tää on niinku Mercy Overwatchista. Mut vähän niinku mä muokkasin tätä vähän erilaiseksi. Ja nää on tehty muoviluohella. Ja heti kun mä saan mun puhelimen pysymään pystyssä, ilman että se kaatuu tai tälleen, niin mä voin sitten tehdä sellaisen videon, jossa mä muokkaan petsin tälle muoviluohella myös. Joku, joka on tosi huonokuntoinen petsi, eikä sillä enää tee mitään. Siis ei yhtään mitään. Mä otan sitten tosta irti videon tätä. Niin se oli tälläkin sinitarrolla. Mut joo, easy nyt kuuluu videon aiheeseen. Jatketaan. Tällainen hieno. Nää on niinku siivet ja sitten niinku miten nyt näette sen kun mä... Ja tämä osaa lentää kai, koska tällä on siivet. Ja sit sillä on ase, mutta se ei ole vielä valmis. Se on vielä kesken. Mutta mä voin nyt näyttää sen teille. Ottakaa. Se on niinku tällainen, mutta siis sitä täytyy vielä maalata. Tai silleen. Mutta siis kyllä tää käy ihan tälleenkin. Sillä on semmoinen kepukka ja sit sillä on pyssy. Joo. Niinku tässä olisi tää. Ja sitten olisi uudet petsit täällä taustallakin. Halleluja. Tämä videon lopetus, tämä hieno kohta tästä. Oottakas hetki. Leppy.